Vettä sattoo lottuutta. On torstai aamu. Tänään on taas vähän katkonainen päivä. Noin, ei saa nielastu. Tilitoimistoon pitää lähteä vähän niinku koulutukseen. Tavallaan. Yksityisopetusta sua. En tiedä mistä asiasta. Tiedän tosiaan. Viimeinkin siirryn tuohon sähköiseen laskutus. Siis eihän se ole pakko sähköisesti e-laskuja tai mitä ne ei ne ole e-laskuja, mutta kuitenkin niin. Voi sitä lähettää tavallisiakin laskuja vielä, mutta siirryn nyt siihen ja kaikki menee uusiksi. Niin. Onni on nyt, että laskutusohjelmisto sieltä pystyy kopioimaan ne entisestä ne kaikki asiakkaat ja suurin osa tiedoista, niin ei alattua se alusta. Sekin kävi tässä reilu vuosi sitten kävi sille, että semmonen laskutusohjelma, mikä on mulla 15 vuotta ollut käytössä, niin kuatu ihan tarkoituksella selvästi. Vai oliko se 10 vuotta? 10 vuotta se oli. Mutta se oli semmonen versio, että sitä ei ennen niin päivitetty eikä mitään. Niin yhtään asiakasta ei sano pelastettua siltä. Kaikki meni uusiksi. Nyt kun on niinku vuoden tehnyt, niin alkaa olla taas niinku siltä, että joka kerta ei tarvitse uutta kirjoittaa. Joo, mutta nyt tämä alkaa tästä 20 millin levyä otin tuohon. Olisi saanut olla kyllä vähän pitempikin pala, koska tämä on yhteensä metri 80 tämä väli. Tähän nyt tullut eilisessä suunnitelmassa oli semmoinen virhe, tai siis ärsyttävyys, että kun pulttia olisi voinut olla vaan tien läpiässä, että ei pyöreä tarvi irrottaa, kun nosturi irrottaa. Ja sitten tähän, niin kun tämän jäykistämisen takia tarvitaan pitempi pala, sitten siihen olisi tullut tuolta kuitenkin toinen pitkä pala tähän päälle, niin 2 raatoa vierekkäin ja kun 1 oikeastaan vaan tarvitaan, niin semmonen, niin joka häirihtii niin perkeleesti tässä, että ei ole mitään järkeä. Ja sitten kun tää oikeastaan päällekään mielellään hirveästi laittaisi, kun tullut ketjut, kun on pyörissä talvella, niin sehän rupeaa hankoamaan, kun onhan tuo hangannut jo nyt. Niin nyt minä tiedän sillä lailla, että sillä tavalla pilkku että sanoi yksi kaveri ennen, niin tästä lähtöpi, joten niin näinikkästi raata tänne asti näin. Ja kiinteä, minä hitsosin tähän kiinni koko matkalta. Mutta tänne tullaan sitten nyt niin kuin tähän laippa, jossa on 40 akseli, ehkä ei keskellä, ehkä tässä ylhäällä, tököttää tänne näinikkästi. Siinä on jengät piässä. Onko se mutteri? Ja joku 60 reikä on sitten hologitettu reikä tässä laipassa tai tässä raavassa, mikä tulloo tuolta eestäpäin. Ja tähänpä on epäkesko hologin sitten. Sitä voi putkipihillä siitä tiukata ja sitten mutterin pannoon kiinni, niin se pysyy. Jääpi tiukalle. Eli säädettävyyttä on ja sehän on ihan tärkeää nyt tässä jutussa. Että on tarkoitus saada tästä pois tätä rasitusta, koska tässä oli sitä paksua raatoa hitsattu palaa tähän ohueen, niin se tulloo joskus vielä irtoamaan se pala. Se on aika hyvin on luotettu kyllä hitsisaamoon, että kun sen liitoksen varassa on koko hoito nyt. Onhan tuo pysynyt jonkun aikaa. Mutta jos sitä ei saa sieltä kiristettyä kunnolla, niin se ei tule appuun tähän ennen kuin tämä irtoaa. No nyt kun sen tieltä tiukataan, niin se helpottaa heti tuosta. Mutta tuo kumminkin jää siihen kaikesta huolimatta. Semmonen on tämä suunnitelma. Nyt pitää ottaa paperia ja kynnä ja ruveta piirtämään tuosta vähän strategisia mittoja. On hienot kuvat.
Mutta nuista se selvii, strategiset mitat. Ja tuo levy on niin pien, tuo jämä on niin pien, että ei riitä tähän näin. Minä tein liitoksen tähän, ikävä kyllä tähän kriittiselle kohdalle, mutta ei se haittaa silleesti, että jonnekin, kun tämän yläosan tullaan tähän kylkeen, siksi että se menee ohi näistä jutuista kaikista. Tähän vaan, ja sitten pystyy hitsoamaan tieltäkin. Mutta sitten tässä se jatkopala, mikä tullaan tuonne asti, niin sen voi panna tähän pielle niin silleen, että se tullaan limittäin sen tämän emäpalan kanssa. Niin siltä tullaan varmasti luja liitos silloin. Hitso on sen niin kuin pöydällä ollessa peräkkäin sitten. Ja tuonne sen. Tässä nyt tajusin semmoisen jutun, että ei tässä epäkesko voi olla, niin kuin jos tässä ei ole irtotanko, joka heiluisi myös näin päin. Mutta minä teen tähän niin kuin pitkät reijät, että se liukkuu tässä näin, kun tätä kiristää sieltä epäkeskosta. Niin ei tule muita niveliä sitten, että tavallaan tästä voi vähän niin kuin esijännitystä hakea, sitten kun pammahtaa pultit kiinni, niin se nipistää siihen aika hyvin kiinni. Siinä on melkein osat tehty, mutta pitää jäähytellä tuota plasmaa välillä. Nyt on niinku täysillä ja isommalla suuttimella. Ihan hyvin se männöö tuo 20, mutta hyytyä me ei oo, kun on niinku kestää niin kauan se leikko. Tässä nähdään tämmönen esimerkki tappaus kun on öljyä siellä takana, niin korjauspuikko on ollut ihan selvästi joku sertaniumi tuosta väristä päätellen, mutta on paljon hitsattu. Ja yhä vuotta. Että se imurikikka, jos tähän eka kerralla olisi imurikikka pantu alipaineistamaan, niin se olisi kerran hitsattu ja se olisi siinä. Mut kyllä tuo nyt jo välttää näköjään, ei siinä mitään. Se vaan ei vaikka olisi kuin hitsari, niin se vaan ei onnistu, jos on öljyä siellä huokosessa. Annapas taas menemään.
nyt se on siinä vähän niinku malliksi. Siksi, että niin tuon kohan, että onko se niin sinne päinkään kuin minä kuvittelin. Että tämä on kyllä tämä aukko vähän ylempänä kuin piti. Se akselin keskikohta olisi niinku tuossa, mitä ajattelin, mutta tämähän nyt nousoo tästä. Täällä on ne pitkät reijät. Mutta hiukan. Mutta on sitä jos laskoo, niin tullaan tuonne vaan rakoa. Siellä on jo pikkusen rakko, että ei voi laskea enempää. Sorvasin eilen tämmöiset tapit. Ai niin, vilautetaan nopeasti. Lokakuun tyttö on tuossa. Ihan toimivan näköinen yksilö on tuokin. Täysin puitavissa. Niin. Tähän tulisi tälleen. Näin. Näin. Siis näin. 3/6 mutteri tuohon pian. Mut se ei tuolta istu pohjassa. Sillä on hitsiä tuossakin ja kuiten niin. Pitäis tietää nyt tämä näin ikkästi. Ehkäpä minä tämän laitan tähän heppiin. Pitää mun käyttää irti ja putsella nuo ylimääräiset ja muolit pois tuosta. Siinä on. Tuo on nyt yläasennossa melkein. Ja tämä on niinku löysimmillään. Ja nyt kun tuosta lähtee kiertämään, niin se kiristyy ja tämä puttoo alaspäin. Kun on löysetty pultit tietysti. Ihan hyvin kävi. Tuolla on vähän rakkoa turhan paljon, mutta tuoltakin olisi hyvä saada kiinni tuo. Aika paljon tukea voittaa koko systeemiä. Minun mielestä. Joo. Tässä vähän huulelle jää. Mietin, että tienkö tähän jotain polttoleikkätä, joka tätä kiinnitystä vahvistaa. Mutta kun tuolta oikein kunnolla vetelöi kiinni ja tähän... Siis siihen voi jonkun puikon kyllä periaatteessa hitsata vahvikkeeksi, niin kuin, että tullaan sitä... Pitää nyt kahtoa, mutta...
Tuo nyt kuitenkin turrailen ensin tuossa ja sitten kun se jäähtyy, niin sitten tuossa riittää kyllä hitsattavaa. Tiellä nyt kun tämä on tässä kyleessä, niin tänne mahtuu kyllä hitsoamaan. Jonkun verran, ainakin sen verran, että tämä nyt ei kallistele tässä. Tää on semmonen 2,5 tuuman dykkertnaala, niin se oli sorvileuvan välissä. Tuonne jää vähän mehtästä ihan niinku taisi sinne ladan kampiakselissa, ei kun nokka-akselissa. Mut läpi en ajanut sitä, että se tökkee tuohon, kun tuo muutterin kiristää, niin ei muuta huulosta tarvii. Epäkesko Esko. Hirveä rätkiminen oli tuonne, että kun oli kauhea rako tässä nyt. Mahdoton. Siis tää on muurarin homma, kun se on rapattu umpeen, mutta sain vähän kiinni tuota ies. En tiedä pyssyykö. Yksi saama on tiellä näin ikkästi oikeastaan, mutta tuota piätä on hitsattu enemmän kuin että se ja pitää ollakin. Tuo piä pyssyy kyllä, vaikka ei ylimääräistä hitsoiskaan. Tuossa oli se murtuva, niin tein plasmalla reijän siihen ja hitsasin sisältäpäin sen. En tarvinnut purkoa mitään ja panin tulpan siihen. 6 millin seinämällä oli tämä putki. Pettymys oli vähän, luulin, että se on paksumpaa. Ja olisi pitänyt olla paksumpaa. Vaan tää on nyt tässä kiinni näin, joo. Ja tuokin on tuolle, tuohon pitäisi vähän hitsata vielä, mutta kyllä pitäisi pysyä tuon, kun se, kyllä se vettää niinku just nollakulmasta tavallaan että en minä paa siihen mitään tukia ehkä. No saattaa se vielä mieli muuttaa, mutta nyt minä paan sen kassaan nimittäin. No voi vittu mitenkään. No niin. Nihkeä kierteet. Kyllä se kiristyy. No, täältä on ilmassa. Pannapa siitä. Oletettavasti tämä ei pyöri ennen. No ei varmasti. Hyvä, hyvä.
vois lähteä kahvinkeen. Kyllä se nipisti. Nyt on tuossa muutterikki paikalla. Tuonne pani, kun ei ollut paksuja rikkoja, niin panin 2 päällekkäin, niin pysyy tiukalla tuo. Mut hyvin tuo tappi. Tää on nyt tälle. Eli ei oo tuo varassa, tämä veti sen. Pelkästään veti sillä, että kun ampui pultit kiinni. Kyllä nyt on kiinnitysväli aika iso tuossa noin, että tuo alapää syö nyt vielä vähemmälle. Tietysti tuo ei ota tuota painoa niin kuin vastaan välttämättä kovin kaksisesti. Mutta ottaahan se nyt lajinsa kumminkin. Mutta tässä on sen verran pitkä raata niin kuin kiinnittämättömänä tässä, että tämä olisi niin kuin vutkuilua niin kuin näännikkäästi johtuen jostain näistä, että on liian rennot nämä. Niin se ei murra tieltä irti kuitenkaan mitään, koska tämä joustaa. Ei ole sillä lailla tönkkä. Mutta eihän tämän tarvitse kaikkea mahdollista ja koko maailman rasituksia kestää. Pitää aina muistaa näissä vahvistusasioissa, että tämähän on jo menestynyt yllättävänkin hyvin, vaikka niin hempulilta näyttää. Että tuohan on nyt suorastaan niinku ihan yliammuttu koko tuo niinku vahvikkeena tuo, kun tuohan on jo nyt lähes dominoivan roolin antaa tuo. Niin elikkä just, että jos tuo tappi lentäisi pois, niin ei kuski huomoiskaan. Mutta kyllä se minusta se on hyvä, kun se on nyt 3 pisteestä kiinni tuo. Ja tuo oli murtunut ja uskon, että ei murru ennen, koska tämä on niin paljon jääkempi nyt tämä juttu tässä. Uskon. Ei tämä ole usko-asia, mutta tämmöisiä pitää höpötellä, että tullaan itsellekin semmoinen fiilis, että en ole tehnyt turhaa työtä. Nytpä täällä jo toista puolta laitellaan. Se on jännä, se joka kerta hämmee ihteekin tuo juttu, että kun aina on 2 puolta tämmöisessä vehkeessä. Oikea ja vasen. Ja sitten sitä samalla kun miettii sitä ekaa puolta, niin sitä miettii jo tokaa puoltakin. Siellä voi olla joku ero nimittäin. Ja osaat totta kai tekee kerralla kun leikkoo, niin kummallekin puolelle. Ja se ekapuolen teko menee vähän niin kuin harjoitellessa. Silleen niin kuin hitsausmenetelmät ja niin kuin järjestys ja mitä tapahtuu mistäkin hitsatessa, että ei vie nyppilöille. Sitten kun siinä rupeaa ahistamaan sitä ihteekin, että on mennyt jo niin ja niin monta tuntia, että menee yli hilseen tämä niin kuin asiakkaan näkökulmasta yrittää ajatella sitä, niin että nyt menee tämä hinta ihan vituilleen tässä hommassa, että nyt kun vielä toisin puolin tie ja menee taas ihan perkeleesti aikaan, niin aina käymme samalla lailla, että sitten kun ruppaa sitä toista tekemään, niin se valmistuu niinku, ihan niinku käsiin. Niinku yllättyy itsekin joka kerta siitä, että no ei hitto. Että ihan sitten ruppaa jo miettimään, että jotta unohtuu varmaan tehdä, että mä niinku liian helpolle tuntuu. Mutta semmoista tämä on. Että ei tässä nyt ole hirveästi osannut puhelia, on ollut puhelimessa, mutta ei ole tuntiakaan, kun mualasin tuota toista puolta. Ja
Ei tässä nyt ole kun heppailee tuohon oikeaan kohtaan tuon akselin silmämääräisesti tuohon ja sitten ottaa tämä irti ja hitsoo ihan perkeleesti sitä kiinni. Ja siinä välissä sitten kun se jäähtyy, niin putsailen tuosta, otan tämän pois ja putsailen maalit ja hitsailen sen siihen takaisin. Pitää merkata tuo pituus tuossa hyvin. Ei tarvitse uudelleen asemoida sitä samalla lailla. Niin. Sittenpä on tämäkin puoli tehty. En nyt kuvaile tätä sen kummemmin loppuun asti tästä.